Hola, vamos a aprender la pasiva con el verbo ser. Katsotaan tätä niin sanottua kirjakielen passiivia. Esimerkkinä olisi fue educado por su madre. Hyvä suomennos olisi, että hän oli äitinsä kasvattama tai hänen äitinsä kasvatti hänet. Mutta sananmukaisesti tämä olisi, että hänet kasvatettiin äitinsä toimesta. Espanjassa on muitakin passiiveja. Yksi on se pende, se alquila, refleksiivipassiivi. Mutta tämä, mikä tehdään ser-verbillä ja sitten partisiipillä, niin tämä on kirjakielen passiivi. Tätä käytetään kirjakielessä ja sitten niin kuin semmoisessa vähän virallisemmassa puherekisterissä. Joo. Vamos a ver, katsotaan miten se tehdään. Eli ser-verbi ja sitten se taipuu aina missä tahansa aikamuodossa. Se voi olla myös subjunktiivi, indikatiivi, mennyt, tuleva, ihan mitä vaan. Okei. Se taipuu sen mukaan, mistä on kyse. Eli tässä on vaikka, että kirja julkaistiin tammikuussa. Kirja on yksikkö ja julkaistiin, se on teko, tapahtuma, se on silloin preteriti, el libro fue. Eikö vaan? Ja sitten sinne tulee partisiippi. Ja partisiippi on siis se muoto, mitä käytetään perfektissä, kun sanotaan, että vaikka olen syönyt, hän on tullut. Niin se on se partisiippi. Eli el libro fue publicado en enero. Ja tässä rakenteessa partisiippi taipuu. Eli se voi olla yksikkö, monikko, maskuliini tai feminiini sen mukaan, mistä on kyse. El libro on yksikkö, maskuliini, niin el libro fue publicado en enero. Oho, tuolta puuttuu sana. Los libros van a ser publicados. Eli siellä pitäisi olla se sana libros. Eli kirjat niin kuin tullaan julkaisemaan pian. Se voisi olla ir a, eikö vaan se van a ser publicados. Tai sitten se voisi olla futurissa serán publicados. Mutta joka tapauksessa se partisiippi on nyt monikko, koska kirjat, sana, joka tuolta on jäänyt puuttumaan, los libros, on monikko maskuliini. Bien. Tai sitten tämä, mikä oli tuossa äsken esimerkkinä, hänet kasvatettiin äitinsä toimesta, tai äitinsä kasvatti hänet, Eija, nyt kyseessä on joku nainen, hän. Kasvatettiin, mennyt aikamuoto, fue, ja educada, koska se on nyt taipunut se partisiippisen feminiinin mukaan. Ja nyt tämä por on se, mikä suomeksi voisi ajatella toimesta. Se on se agentti. Englannissa se ilmaistaan sillä by, eikö vaan? Ella fue educada por su madre. Mutta siis ihan yhtä hyvä ja varsinkin niin kuin arkikielisempi olisi tällainen, että su madre la educó. Hänen äitinsä hänet kasvatti. Joo, ei tässä tämän kummempaa. Perfecto. Adiós. Gracias.